Morjesta. Miten menee? Arvaa mitä. Täällä pelattaisiin videopeliä nimeltä Counter Strike. Se pappa liigaa. Divarina meillä on 19 ja vastakkain pelaa tosi pahat pojat ja old farts. Mä näen heti kurkkaamaan, että miltä näyttää Divari. Divari näyttää tältä. Täältä löytyy tosi pahat pojat. Tällä hetkellä viimeisellä sijalla. Siellä 11. Pelejä on 4, voittoja 0, tappioita 3, tasureita 1 ja 1 piste. Old Fartsit tällä hetkellä siellä 7. Pelejä on 5, voittoja 1, tappioita 2, tasureita 2 ja pisteitä 4. Tältä näyttää Divari ja muut bändit. Divarissa on Herofi, JJ, Viisbulju, Astraali Vankila, Liigalaissi, Sinners, Finn, Alfa, Papat, Old Farts, Selkäreppurotat, Axe Hoots, Kling Klong Donk ja tosi pahat pojat. Tämmöiset bändit löytyy Divarista numero 19. Ja iltaa chattiin. Näin. Täältä varmaan saadaan kohta 30 sekuntia aikaa. Saadaan Linar kondikseen. Ja mappiverot käyntiin. En ole nyt kerännyt sen kummemmin katsoa ottelulistoja, mutta ymmärtääkseni on päivän ainoa peli. Ja sehän ei haittaa. Silloin pitää pelata, kun on tilaa. Sekunti kello on nollassa kynätin polattialle. Linarata kondikseen. Katsotaan, tuleeko vaihtomiehiä kentälle vai mennäänkö näille, mitkä täällä ruudussa näkyy. Tällä hetkellä tosi pahat pojat. Linari on HDN, Durva, Minaminas, BB ja Jaba. Ja se myöskin pysyy. Ja Fartsella on kentällä paljasuneksia, Runkenelfi, Mayhemi, Augustikätti ja DJ Fitni. Sitten valkataan serveri. Hollanti ei jostain syystä kiinnostanut tänään. Ja mapit valintaan. En tiedä, miten on katsojan näkökulmasta. Onko parempi, että näkyy tämä Faceit Lobby, mitä siellä tapahtuu, vai tälle, että näkyy jonkun naama ja kertoo, mitä siellä tapahtuu. Dusti on bännitty, ansiet on bännitty. Niitä ei pelata. Pahat pojat bännii seuraavan mapin, ja se oli Mirage. Sitä ei pelata. Dusti, Mirage, Ancient, Anubis on bännitty. Niitä ei tänään pelata. Jäljellä siis Nuke, Vertigo, Inferno. Yksi jää yli, kaksi pelataan. Vertigo ei muistaakseni ole kertaakaan vielä ollut meikäläisen lähetyksessä. Kertaus on ensimmäinenkin. Fartsit pikkaa mappiaan. Tosi paha, että on mappinsa pikannut. Odotellaan illan oikea rivi. Mites chatin puolella, kumpi tänään voittaa?
Tosi pahat pojat vai Old Farts? Onko vahvoja veikkauksia? Tilastojen valossahan pitäisi mennä Old Fartseille, mutta tilastojahan ei pidä tuijottaa. Ainakaan liikaa. Fartsit käyttää koko ajan ilmeisesti, ei käytäkään. Mapit on valittu. Ensimmäinen on Nuke ja toisena Inferno. Mennään hetkeksi aikaa odottamaan ja saadaan sitten peliä käyntiin ja palataan kohta asiaan. We'll be right back.
No niin, no niin. Kadonneet lampaat ovat löytyneet. Mappi, eli nuke, on siis tosi pahojen poikien mappipikki. Ja ottavat siitä siis turpaan niin sanotusti. Ja Old Party valkkaa puolensa, miltä lähtee. Ja tosi paha poja veti SN hiasta ja lähtee CT-aloituksella. Pari pislaa päivitetään CT-puolella. Ja terroristeilta löytyy savu ja poltto. Ja näillä mennään. En muuta kuin kerros numero 1 ja vahvasti näyttää rampi ryysiltä. Se meni poltto ehkä vähän ohi. Se on semmoista. Elfi tippuu ensimmäisenä. Sitten hyytyy Mayhemi HDNlle. Sitten vaihdetaan suuntaa. Mennäänkin A:lle. Pommi on kiinni. 4v2. Augusti ja paljasuneksia vastaan 4 terroristia. Ja Pepe ja Minaminasi hoitaa tilanteihin. Eka rundi tosi pahoille pojille ja 1-0. Joo, se oli nimestä vähän väärinpäin. Mut ei sen vakavampaa. Peli 1-0 pahoille pojille. Eteenpäin. CT jatkaa pislahommilla. Ja terroristeille on otettu muutama AK ja muutama mäkki. Japa lähtee katselemaan ihan meininkejä. Pepe pitää vinkua kiinni niin sanotusti. Joko siinä Fit Me mainissa. Pepe tiputtaa Fitmin. Pepe niistä orrelta löytyy Augustikä. Ja Mayhemi tippuu myös. Ei saa paljon suunnistajakaan tiputettua ketään. Ja Drunken Elfi on yksin. Pistooli kourassa. Vastaan 5 terroristia. Tilannehän ei ole optimaalinen. Mutta täysin tehtävissä. Mutta ei tänään. 2-0 pahoille pojille ja sitten saadaan jo CT:llekin vähän tekovälineitä kouraa. Kyllä, suo on niin syvä, että en tiedä. Sieltä löytyy silukolttia, scouttia, pesari. Jos en ihan väärin muista, niin olen ennenkin nähnyt Drunken Elfillä pesarin. Ja terroristit jatkaa niin sanotusti bonuskierroksena. Eli ei asepäivityksiä. Pihalla ollaan jo. Muutama terroristin voima, sieltä löytyy 3. Mayhemi tiputtaa Minaminasin savujen läpi. Sitten täällä Durva ottaa Drunken Elfin kanssa yhteen. Sitten hyytyy Pepe. Ja Basa tiputettua Fitmin. 3v3. Augusti siellä holdaili alakertaa, että sinne pääse luikahtamaan. Rampilta löytyy 2 terroristia.
polttoa mainin, siellä tällä hetkellä oli ketään. Mä ihan pidän tää turvan päin sieltä. HDN on treidillä. 2v2. Nyt toi minimappi nyt näyttää jostain syystä tuolla kaikki pelaajat, vaikka ne on kuollut. Kaksi V1. Jaba vastaan Augustin kättä ja paljas uneksi. Kierros menee fartseille ja yhteen kahteen. No niin, minimappikin päivitty. Tarpeeksi uhkailee. Kierroksen numero 4, tilanne 2-1. Tosi pahat pojat johtaa. Mutta pusku ainakin osittain. Sitä tuli aika paljon kamaa jaloille. Kaikki jäi heikossa. Ensimmäinen tippuu uneksijalle. Ottaa toisen. Sitten tippuu HDM. Terrorist on saitilla, on heikkona. Tätä spämmiin mainiin. Mutta hitmi ampuu kovempaa. Pommi saadaan kiinni, mutta Java vastaan 4CP:tä aika tekemättä tilanne, ja näinhän se on. Mistä löytyy Java? On siellä alakerran puolella. Se oli semmonen jekku. Pitmin tulee sinkulta. Missä on Java? Java tulee sieltä ja hyppää uneksijan tähtäimeen. Pommi purettu, tilanne 2-2. Sitten se on pistoolihommat terroristin puolella. Raha ei hirveästi ole, mutta minasi ottaa sieltä mäkin. Muutamat savut sinne ja yksi HE-naatti, ja niillä pitäisi sitten suorittaa. Terroristi presence on vahva lobbyn puolella. Siellä näyttäisi ramppi kiinnostavan. Sieltä ensimmäinen naatti osuu vähän karmeihin. Rankkinen poistaa turvan. Piettää vielä minä menasin, mutta Java saa sen reidattua. Meihemmin löytää Pepe. Augusti kätti puttaa HDN ja Java on taas yksin. Pommi löytyy rampilta. Ja Augusti kätti hoitaa vielä Javan sitten. 3-2. Nyt jää kyllä vähän ikävästi noin pelaajamerkit tuonne minimappiin, vaikka on kuollut. Ja se kyllä mun mielestä ennen sitä tolleen tehnyt. Mutta saamme kenties jatkaa. Eteenpäin ja kierros numero 6. Pihalle heitetään savuja, niitä lähtee sinne 3 kappaletta. Ja sinne meni myös 3 kappaletta terroristia. Elfi tippuu, minä tippuu, Augusti kättä tippuu, 4v3. Pommi on matkalla B-saitille. Paljon suunnat siellä on tällä rampimähinä.
Valo menee yli. Mutta saa tiputettua durvan. Fitmin saa HDN:n ja Java löytää Mayhemin 2v2. Java lähtee Beben kaveriksi alakertaan. Fitmin valmis on, ampuu Javaa päähän siinä. Ja nyt on BB yksin. Bebellä olisi pommi kannossa, mutta ei saanut Fitmin tiputtaa BB Fitmin sinne 1v1. BB on vielä alakerran puolella ja laittaa plantin kiinni. Paljas käy Heavenissä toteamassa tilanteen, että eihän täällä ole ketään, ja jalat alle ja alakertaan. Bebe meni sinne orrelle siilon taakse, eipäs mennytkään. Huijas, toi XV-kuva. Löytyy sieltä sinkun puolelta. Missä on pommi? Siinä on pommi. Ei auta, Bebe tulee ja ampuu uneksian pommin purkupuuhin. 3-3. Mitäs meidän Frektilox-tilastot sanoo 6 rundin jälkeen? Augustilla 3, Mayhemillä 3, DJ Fitmillä 5, Drunken Earthillä 2, Paljalla unelakin siellä 6. Toisella puolella Javalla 5, Minaminasilla 3, Pepellä 6, Durvalla 4 ja HDNllä 3. Ovi pois edestä kuleksimasta. Pihalla on pienimuotoiset mähinät, siellä on Minaminassi, tosin on siellä yksin. Tuleeko siinä Fitmin ja Minaminasin kohtaaminen? Tuleeko Mayhemin tähtäimeen? Nyt näkyy pää. Täällä on Pepekin kaverin ja sitä otetaan vähän pakkia, että eihän sinne kannata mennä. Reunion tapahtuu lobbyssa. Uneksijalla on hyvä kulma, mutta Java spottaa. Mutta Uneksija saa tiputettua Javan. Ja HDN piikkaa suoraan Fitmin tähtäimeen. Fitmi ottaa durvan ja Minaminasin ja ottaa vielä Pepe. On se kova. Fitmi ja siitä 4 rundin. Ja tilanne 4-3 Orfartsille. Ja eteenpäin. Terroristeilla on sitten astetta paskemmat tekovälineen. Löytyy tekkejä ja yksi tessu. Täydet suojat sieltä löytyy ja muutama naatti. Fitmin polttaa Beben. Uneksi sieltä muuttaa Minaminasin. Ottaa vielä Javan siitä pienessä tuikkuussa. 2v5. 2v4. HDN löytää Drunken Elfin. Suunneksijan Fitmin ottaa durvan, HDN löytää Fitmin ja Mayhemi pääsee ampuun Heavenistä selkeä. Kittejä löytyy, aikaa löytyy ja kierros menee vartseille ja 5-3.
HDN otti Galilin, mutta heitti sen ilmeisesti mäkeen. Pislahommat jatkuu terroristeilla. Piha siellä kiinnostaisi jollain muuta, mutta sieltä tulee kamaa aika hyvin syliin. Hyvä durva desuttelee. Oliko siellä Mayhemi siellä boksin takana? The Fit Me vetää siellä piikin ja ampuu PP päähän. Ja Mayhemi tiputtaa durvan, ilmoittaa tänne desuttele. Ja ottaa vielä jaban. Minaminaset saa tiputettua Fit Meen. Paljon suunnaksi löytää Minaminas. Ja Augustikäs hoitaa HDM. Fartselle kierros, tilanne 6-3. Fitmillä 12 fäkiä ja paljasuunneksi siellä 10. Toisella puolella sitä vähän tasaisempaa. Siellä on Javalla 5, Minaminasilla 4, PPllä 6, Durvalla 5 ja HDNllä 5. Round prediction 50-60. Eteenpäin. Durva lähtee katselemaan, mitä näyttää rampilla. Java on taas siilon päällä myyräilemässä. Saa hoidettua Mayhemin. 5v4. Ja piha siellä kiinnostaa. Siellä menee myös pommimies. Savon hälvet on tarkastanut kytkemät ja Pitmiä hoitaa Pepen. Augustin tiputtaa Durvan. Minaminassa saa Pitmistä treidi. Paljon suunneksia tiputtaa Minaminasin. Ja 2v3. Minuutti aikaa ehtii tehdä vielä vaikka mitä. Lähdetään alakertaan. Vai lähdetäänkö? Lähdetään siihen Secretin eteen myyräilemään. Onko paljasuunneksia valmiina? Sieltä tullaan kohta tähtäimiin